Jag har kommit och jag bara bollar den där kvar. Hej Rico! En minut! Tarkista ovelut, eikö se lukee lukee alle? Teki tahallaan. Eriku! Sainen. Se on yksi minuutti. Niinpä mentiin tähän. Jos sillä olisi ollut keltaista alla, niin se ei edes tehnyt sitä. Allez, Rico! 1 minute French, 1 minute French. J'ai pas tout à fait. Allez, 4 secondes, allez, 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 allez.